Halo, mereka langsung ini Mioyon. Halo, sekedar betul-betul udah video pari, tapi doa yang nolong itu Miloi TikTok livet palo. No, minä olen ajatellut. Kesäkuun 3. päivä, kello 17 illalla, minä ajan illalla. Eli niin pitkään tauko kuin kesäkuun 3. päivä asti on mun tauko TikTok-liveistä. Joo. Sitten kun tauko ohi, niin sitten se on mua ohi. Eli koko kesä tulee TikTok-liveitä, menee koko kesä. Joo. Sitten ei enää, ehkä ei tule mitään taukoja TikTok-liveistä, kun TikTok-live loppuu, niin. Joo. Näin mä olen ajatellut, että TikTok live palaa kesäkuun 3. päivä. Joo, mä ajattelin, että nyt on pitkä tauko ja joo. Joo. Tässä löytyy replay. Moni ei huomannut, mitä tuossa tapahtuu. Tuossa näettekö katsomosta? Laser kynällä joku. Suottaa jää siitä mun terä alta. Tämä kaani. Joo. Näin poispäin. Koko keivän aikana minä vaan tubetan ja teen TikTok-videoita, entä mitään nimeitä. Ja sitten kun TikTok-live-loma päättyy, niin sitten vasta mä teen. Että joo, se on moro. Tilaa kanavaa. Niin, et missä on mitään.